Tätä työtähän on jo useampi vuosi tässä tehty ja eiköhän Tampereesta Suomen chilipääkaupunki saada. Chiliä aika moni pitää turhan jyrmynä korventavana tavarana. Mitä itse sanot? Lajikkeita on kymmeniä. Lajikkeita itse asiassa tuhansia, jos lähdetään oikein etsimään. Että, niistä löytyy kaikille jotakin, että löytyy erittäin mietoa, lähes tuletonta, sekä sitten löytyy myös niille, ketkä ääripäätä etsii, niin todella tulisia chilejä. Et siitä löytyy kaikille jotakin, että on sitten kasvattaja tai haluaa käyttää koristeellisesti niin kuin tässäkin asetelmassa tai sitten ihan ruoanlaittoon, että kaikille jotakin. Kaverisi ehdottivat sinua ohi virallisten ehdokkaiden ja homma otti niin paljon tulta Facebookissa ja muualla, että kiilasit ohi aika kovan nimekkään virallisen ehdokaskaartin. Miltä se tuntui? Todella mahtavalta. En olisi kyllä osannut kuvitellakaan, että olin huvittuneena tosiaan seurailin kaveritten touhua aluksi, mutta sitten kun kuulin, että on kärki kolmikossa, niin sitten mä vähän vakavoiduin, että mitäs jos mä voitankin. Ja voitto tuli, onneksi olkoon. Kiitoksia ja kiitos kaikille äänestäneille.